No niin, moi YouTube. Tänään kuvataan vähän Agar.iota ja eiköhän mennä peliin. Elikkä Agar.io on tosiaan tullut tableteille ja puhelimille. Kannattaa ladata, aivan sairaan hyvä peli. Nyt vähän tultiin syödy. Elikkä tää on aivan sairaan hyvä peli. Myös koneella. Mä en tätä koneella pilaa. Kannattaa kokeilla, tää on aivan saakelin hyvä. Ja vittu. Ja tuossa kaikki sanoo, että Agar.io on hyvä peli ja sitä kannattaa pelata. Niin, että just tommonen iso pallo tulee. Niin, että sitä kannattaa tosiaan pelata ja mä syön kohta poppi, perkele. Ei! Doge, stop it. Doge, stop it. Stop it. Doge, lopeta. Vittu. Joo, elikkäs juu. Pelataan Agar.iota. Ja jos haluatte nähdä lisää Agar.iota, niin mikä ettei. Mä olen halukas tekemään tätä teidän iloksi vain. Koska ees. Noniin. Mä tuun tekee tätä kyllä lisääkin. Mut nyt kerrotaan tätä massaa. Voi persata! No niin, nyt vihdoin kunnolla. Eli käs. Oi, mä sain. Älä! Doge! You fuck! Okei, joo. Ei mitään. Eli. Holy shit. Pikkupalloja, niitä on kiva syödä. Mami, ei! Piip! Mitä pahina? Connectin error. Just. Ja se, mitä pelejä te haluatte nähdä, niin. Kertokaa kommenteissa. Kertokaa kommenteissa, mitä pelejä te haluatte nähdä. Mutta mä nyt ajattelin vaan huvikseen tehdä tästä videoa tässä. Ei oikein muutakaan ollut. Niin. Ja turkki tulee syö meitä. Eipä syökään. Ei! Perhana! No mutta lepettiä. Joo. No ei tää oo reilu, hei. Vitsi. No niin, nyt maapallo. Niin, nyt maapallo syöt ne. Syöt kaikki. Kuka ei syö mun? Varsinkaan sinä. Eart. Ja Pittalis. Eart mä saatais. No voi perhana! Miksi minut aina syö ja ketään muuta? Tää on ihan perseestä tää koko peli. No niin. Olisiko nyt tulla semmonen mappi, missä on tosi paljon näitä pikkupalloja? Mä saisin kerättyä edes vähän massaa. Näin. Hahaha, Minecraft. Lol, noob. Lol, hahaha. Miksi ei ikinä ole näitä pikkupalloja tarpeeksi, niin mä saisin kerättyä aluksi massaa, että mä voisin
syödä muita palloja. No kai se tälläkin. Voi jumaa kekkali. Laitetaan Finland. Luotetaan Finlandi. Finland. Luotetaan Suomeen. Oi, täällä on paljon. Täältä on paljon näitä pikkupalloja. That is so good. Sillä me saadaan hyvin kerättyä massaa näistä. Nami. Dokenami. Agipa. Dokenami. Joo. Nyt tää rupee menee jo aikaa. Kunhan nyt kukaan ei vaan söisi meitä, niin tämä olisi suuri spektaakkeli. Jonilla menee. Suomella menee hyvin. Tosta noin. Se jäi siihen. No niin, tuus nyt tänne pikkupallo. Tuus nyt tänne. Ai siellä on 8 palloa. No kyllä sekin kelpaa. Max. Oi jumala, täällä on paljon näitä. Imuri. Minä haluan syödä Puola. Minä haluan syödä Puola. Syön Puola. Ehkä. Juupa juu. Melkein. No, perään. Ei saa nyt syötyä mitään. Syöks toi? Ei. Syöks Puola? Ei. Ketä me syö? Ei syö, ketä syö toi ja sit imastaa ehkä toi sisään. Ei imastaako? Ehkä. Ei imasta. No se kasvoi isommaksi. Ei helvetti. Noniin. Imuri tulee. Espanja on iso. Oi sieltä syös! Marssi ei. Nyt otetaan doke. Ei perhana. Ollaan sama. Russia. Mie syön russia, niin sit mie syön doken. Jos saa russia. Syönkö russia? Syönkö? Tulee raja vasta. Kiitos. Mä syön ton. Mä jakas.
Voi helvetti. Me oltiin äsken saman kokoisia, niin ei voida syödä. Kakka juttu. Mutta syökö muun? Pitäisikö? Syö toi pikkupallo. Just. Tule nyt se raja, tule se raja, tule se raja, tule se raja, niin mä saadaan toi kiinni. Mitä? Voi jumalauta. Just connectin. Ei juman kekkali. Paljon sitä video on jo kestänyt? En tiedä. Paljon video on jo kestänyt. No mut kuitenkin. Eli. Noniin. Eiköhän tää minä ollut sitten tässä, että mä en jaksa enää tätä, kun me tullaan syödä koko ajan. Joten tilatkaa ja tykätkää kanavaa ja supatkaa ja tehkää, kommentoikaa. Se olisi moi moi moi!